Jussi 13-1. Hieno voitto teiltä. Kiitoksia. Kerros vähän pelistä, millaista oli. Aluksi tuli semmonen vastustaja pääsi tekemään 1-0, mutta sen jälkeen ei mitään. Jatkettiin omaa tekemistä ja hyvä peli. Pallo oli hyvin ja tuli onnistumisiin. Saatiin keskeytyksellä. Joukkue tuntuu kasvavan koko aika ottelulta enemmän yhteen. Onks näin? Kyllä se näin jo, että me ollaan keskittyneet kaikkien siihen tekemiseen, vaan tekemisen laatua, että yrittää koko ajan parantaa, mitä voidaan parantaa. Ja silleen, että oltaan sellainen SM-sarjatason arvoinen joukkue ton finaalin jälkeen. Laaja rosteri rupeaa toimimaan näköjään hyvin. Ratkaisijat löytyy koko ajan lisää uusia. Löytyy siellä. Meillä on aika todella iso rosteri tää paikka. Se on katsomus on 30 koko ajan. Täällä iso ryhmää liikutaan ja on tullut vastuuta siellä. Ja mun on hienoa nähdä, että jätkät on ottanut vastuuta ja on tullut onnistumiseen laajan rintamalla. No sit seuraavaksi astelee luultavasti LFT vastaan ja panokset on suuret, niin kuin tiedetään. Kyllä me tiedetään. Millä poppakonsteilla tai millä keinoilla LFT kaatuu tänään? Kyllä me lähdetään meidän pelaamaan avustuksen verran nopeampiin vaan kun vastustaan sinne. Pelaa muuten hyvä, äärimmäisen taitava joukkue ja pelaa aika kurinalaisesti siellä. Kyllä meidän pitää jotain poppakonsteja kestää siihen ja löytää sinne. Ja ollaan vuotta vanhempia ja toivottavasti näkyisi jollakin otteja tuolla kentällä tänään. Niin, onko fysiikka yksi semmoinen, mikä tulee olemaan ratkaiseva tekijä? Fysiikka on yksi ja sen jälkeen me on pakko niin pystyä niin tilanteisiin reagoimaan, että pitää olla vastaus nopeampaa kuin taas vastustajan lähtemään. Mä uskon, että meidän niin kundeista näkyy se, että viime kauden näistä suurin osa kundeista on pelaa SM-sarjaa. Uskon, että se tulee näkymään tänään. Hyvä. Kello 16 nähdään, mitä käy. Katsotaan. Hyvä, kiitos.